Joo, tervetuloa. Kiitos. Kyllä. Hei, huomenna muuten on vappu. Tää Joo. Joo, juhlitko vappua? Harvoin Okei. juhli. Joo. Joo. Onko sun kotimaassa? Kyllä kotimaassa. Eikä koskaan minä synny, onko se kotiin tämän maaseutu. Kyllä. Joo, synnyin Joo. Maalla, maalla. yes. Joo. Ja sitten vappu, se enemmän Kiinassa se lautuntie, joka tarkoittaa se työntekijälle. Enemmän, Kyllä. joo. Joo. Kaupungissa oleville työntekijälle. Okei. Tai Joo, ehkä. eli kaupungissa juhlitaan, mutta Joo. maalla Joo, maalla vähän. juhli, joo. Tai ei juhlita. Ei Okei. juhlita se ollenkaan. Se on enemmän jo työläisille. Joo. Ja täällä Suomessa myös Aivan. opiskelijat juhli. Joo. Joo, ylioppilaat. Ja, mutta mä esimerkiksi, no en tiedä, mä juon sima. Aivan, sitä pitää. Joo. Syön munkkeja. Joo, Aivan, joo. kyllä, mutta tykkäätkö sä syödä Tykkää. munkkeja? Kyllä joka vuosi me söimme. Ja tyttöni kyllä aikaisemmin, kun he menevät tämän juhlimaan, jonka keskustassa, kun pukeutuneena tämä Kyllä. joo, juhlavaateessa. Semmoinen Joo. sen mitä se juhlivaate, onko se opiskelijalle oma tämmöinen työpäivä, tämä juhla, vapupäivällä oma tämmöinen puki. Tai onko se Joo. koulu tämmöinen? Ootapa pieni hetki, olisiko se Joo, ylioppilaslaki itse olen päässä? yes, Joo. molemmilla. Mulla on kaksi tyttöä. Joo. Molemmat, joo, kaksi tytöriä. Kumpikin sitten lähtee juhlimaan? Molemmat kevi jo. Onko se Joo. viime aikoina? Tai Mun. kaksi, Joo. kumpikin myös. Sä voit puhua kumpikin Kumpikin. lähtee. Joo, kaksi. Lähtee aikaisemmin, mutta tänä vuonna, en tiedä, okei, Ah. huomenna, joo, huomenna, ikä he menivät juhlimaan. Okei. Tämä molemmat Okei. opiskelivat yliopistossa. Joo, minkä ikäisiä sun tytöt on? Onko vähän tytöni, hän on jo 24-vuotias ja Okei. nuorempi on 21-vuotias. Okei. Isot Joo. tytöt. Kyllä. Yksi on Vai Helsingin lapsi. yliopistossa, toinen on Aalto-yliopistossa. Okei, okay. Aikuiset lapset, Joo. joo, kyllä. Aikuiset lapset. Onko sinulla lasten lapsia? En vielä ikä tule. Ikä. Mun vähän Joo. tyttöni suunnittelee jo tulevaisuutta ja hän haluaisi sen Kyllä. olla, hän haluaisi saada 3 lasta. Okei. Mun tyttö vanhin. Joo. Hän on tällä hetkellä 19 vuotta. Oo, Ja joo, joo, aikuinen. on aikuinen lapsi. Ja mä kysyn, että haluatko perheen lapsia? Ja mulle tyttö sanoo vastaan, ei äiti. En halua lapsia, en halua perhettä, en halua Joo. puolisoa, en halua mitään. En tiedä miksi. Mistä se ajatus tulee? Onko joku niin En vapaa? osaa sanoa. En osaa sanoa, mä en tiedä, mutta toivottavasti nyt ehkä on hyvä aika opiskella. Joo. Aivan, se on tota. Kyllä. 19. Joo, mutta varmasti sinä et antanut hänelle painetta, että pitää saada lapsia. Sinä olet vapaa antaa. Joo. Minä en puutu. Okei, joo. Se on minun tytön elämä ja hän itse päättää. Aivan, En puutu. juuri. Joo, Joo. mä voin auttaa, mutta minä en. Aivan. Joo, ei mitään semmoista. Okei. Joo. Joo. Mutta pankki. Joo. Joo. Pankissa pitäisi olla rahaa. Kyllä. Mulla on S-pankki. Joo.
Joo, missä pankissa sulla on tili? Mulla on, mitä tämä, Opman Bank. Osuuspankissa, Osuuspankki, OP. joo. Okei, joo. Mulla on, aha, Osuuspankki. tosi, tosi isot kirjaimet, hetkinen, ehkä noin, ja sitten punainen olisi hyvä väri nyt, joo. Mulla on tili, Osuuspankki, joo, joo. tili osuuspankissa. Joo, osuuspankissa kyllä. Osuus pankissa. Joo, eli se on tuo OP. Joo. Joo, OP. Kyllä. Tai sä voit sanoa, mulla on OP. Mulla on osuuspankki. Miksi tämä on? Miksi sulla? Miksi ei S-pankki, Nordea tai jokin muu? Miksi tämä juuri? minä tiedän ihan alusta alkaen, kun se minä kävin siellä osuuspankissa. Sitten sen jälkeen ei ole enää muuttanut muu. Okei. Annettani, joo. Okay. Kuka sinulle suositteli silloin? Ihan alussa, en muista enää, onko se 20 vuotta sitten, 25 vuotta sitten. Kyllä. Ja Joo. sä oot kanta-asiakas, Joo, eli se ihan. on ollut aina sama pankki. Joo, siitä lehtien Joo, olen joo, joo. vain osuuspankissa. Tai toisaalta mulla ei ole paljon rahaa, se ei tarkoita sitä. Joo, Ei tarvitsisi muuta pankkia. on ollut tämän pankin asiakas Asiakas. Kanta 20. asiakas. Okei. Vakki Kanta, okei, okay. Tai asiakas, joo. joo. On ollut tämän pankin asiakas, anteeksi, montako vuotta? 20 vai? 25 vuotta. 25, okei. Okay. Joo. Eli sä et edes muista eikä enää, että Joo, miksi en. on. Joo. Ymmärrätkö, kato, tämän. Tämän pankki, joo. Joo. Mä en tarkoita tämän pankki. Miksi minä kirjoitin tämän? Se on lyhintä, se tämä lyhyen. Tämän, joo. Oho, se, Lyhyen. tämän, kyllä, tämän. Lyhyesti. Joo. Lyhyesti kirjoitin. Joo, se on puhekieltä, kyllä. Miten se sanoo yksi sana, tämä lyhenne, tai onko se perusmuoto? Mutta se ei, tämä ei ole. Tämä ei. Se on vain puhekieltä. Okei. Tämän, joo. Tämän, Joo, tämän. tämä on puhekieltä. Okei, ei Kyllä, ole se lyhenne. ei ole tämä lyhenne, se on puhekieltä, joo. Puhekieltä, joo. Lyhenne on, no mikä olisi esimerkiksi, mä en tiedä. Okei, okay. Vaikka tämä Kiko, L, joo, litra. Tämä lyhenne, aivan, litra, joo. yes. Tai esimerkiksi Ja mitra. OK, olohuone, se on Joo. lyhenne. Tai TSM, tai niin sanotuna, TS tai jotakin. Joo, Se lyhyt, jos. TSM, Joo. tai ootapa, TMS se oli, tai Joo. muuta sellaista, joo joo, Muu sellaista, joo. TMS, tai muuta Tai muu sellaista, sellaista, okei, tai muu sellaista. mä voin kirjoittaa, tai Muu, muuta muuta sellaista, sellaista. ja tämä? Ja niin edelleen. Kyllä. Kyllä. Joo. Ja tämä tai nämä TMSOO lyhenne. Joo. Joo, mutta tuo tämän, se on puhekieltä vai? Joo, Joo. puhekieltä, joo. Okei, okay, kyllä. Joo, onko sulla verkkopankkitunnukset? Kyllä. Joo, käytätkö niitä? Kyllä, Käytätkö? okay. Pitää muistaa ulkoa. Minä muistan sen ulkoa, koska usein, kun minä kirjautuin nettiin, sinne tarvitsi sitä monessa. Tämä netti, Okei. joo. Tämä sovelluksessa tarvitsi pankkitunnuksen. Joo. Mennään katsomaan. Mä haluan näyttää sulle yhden jutun. Hetkonen. Kun mä
Mä luulen itse asiassa, että minä en käytä niitä, mutta ootapa, katsotaan verkko, pankki, tunnukset. Joo. Mä näytän sulle tuota hetkane. No käyttäjätunnus, joo, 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 mutta tuommoinen, missä on paljon numeroita, se mikä, tämmöinen, kato. Joo, joo. Joo, sä et Oo. muista, sä joo. Sitä minä en käytä. Joo, joo, sitä minä tarkoitin Oo. esimerkiksi. Mä en käytä näitä. Joo, Mitä tietenkin. en käytä. No mitä se numero, jos se on verko, pankki, mitä se numero? Se on ihan kuin pääsin sisällä. Tarvitset Kyllä, sitä. mun mielestä, että kato, jos vaikka tietokoneen kautta ehkä, Joo. mä en ole varma, että ei tällä hetkellä käyttääkö edes joku. Mä en, koska mä en tarvitse niitä, mä pääsen normaalisti sinne verkkopankin ilman näitä. Läkö kella, jos menee kella sivulle, nyt sinä katso, siellä tarvitsee. Näitä Joo. en tarvi. En. Niin sinä Kato. nyt laita kela, kato, kela sen nettisivu. Sitten se menee sisään, siellä tarvitsee. Miten sinä... Mä näytän sulle, miten mä pääsen. Joo, Joo. mutta näitä en käytä. Odota, mä näytän sulle. Tässä on minun verkkopankki, mun kännykkä. Hetkonen. Tämä koodi, sitä mä käytän. Odotapa, en tiedä, onnistuko mulla. Ehkä onnistu. Kato. Näkyykö? Ei. Tuo koodi, Joo. näinkö sen? Oh, suo tunnustaminen. Joo, tunnustaminen. Joo, tunnustamisen kortti. Tunnista. Se on. Joo, joo. Oh, se oli se verkkopankkitunnus. Okei, okay, Tämä tunnus. QR Kyllä. koodi. Voinko mä Oh. tää odottaa? Kella. QR-koodi. Asiapalvelu. Kella. Jos... Tällä. Joo. Joo. Oh, Tällä. sulla täällä. Minä en osaa käyttää sitä vielä. Okei. Okei. Joo. Eli ei ole väliä, oliko se Kela vai vakuutus, yhtiö, pankki, joku muu paikka. Ei. Mä käytän tätä koodia. Joo. Okei. Minä pitää oppia sitä. Okei. Se on tuossa, kato, verkkopankissa. Joo. Minä. Mä voin näyttää. Ootapa. Näetkö Joo. minä? Joo, Joo. okei. Joo. Paina sitä ja sitten sä näet ylhäällä se koodi. Joo. Oo. Näkyykö mitään? Ei. Minä en näe kun mikä Okei. nyt minä olen kännykän. Sinä Ootapa pieni hetki. näet Ota tunnistettu. hetkinen. Kato, mulla, jos minä menen tämän Kela-sivulle, minä tarvitsen tämmöinen, sitä minä se Ophemek tämän kautta, se tunnustautuu mobiiliavain vai avainlukuista. Okei. Kaksi vaihtoehtoa, sitä minä mobiiliavain, sitä pitää kirjoittaa tämän. Joo. Kirjoittaa OP, käytäjätunnus. On, tämä on käytäjätunnus, okei, okay, eri asia kuin Kyllä. juuri. Se on eri asia käyttää. Joo, käyttää Käytäjätunnus. tunnus. Mm. Minä käytän kertomatunnusta, joo. Entä sulla, onko se sovellus siis sulla puhelimessa, pankki, se OP-sovellus? Joo, niin sitä se ei suoraan mene. Sitä ei tarvitse, vain tarvitse salasana riitä, joo. Okay. Joo, joo, tai Joo, sitten mobiilia. oma sormi. Joo, tai sormi, tai Noin. yes, joo, tai Kyllä, sormi. kyllä. Okei. Okay. Joo, eli näitä. Käytätkö sä näitä? Käytät joskus vai? Joskus ajan kauan sitten, nykyään ei enää käytetä, joo. Okei. Okay, okay. Jotkut ihmiset minusta, joku käyttää kyllä, mutta ilman näitä voi hyvin pärjätä. Joo. Joo, kyllä. Joo, Kyllä. verkkopankkitunnukset. Etkanen, okei. Okay. Kuinka usein sä käytät sun verkkopankkeja? Kuinka usein? Onko Joo. melkein usein? Okay, jo päivittäin.
Käytätkö päivittäin sitä? Päivittäin usko. Joo. Miksi? Mitä sä teet verkkopankissa? Oh, verkkopankissa maksetaan se laskua yleensä. Tai Joo. tarkastaa, onko se kaikki kunnossa tai onko joku lasku on tullut tai onko joku maksu on maksettu. Ja voit tarkistaa, että ahaa, kuinka paljon rahaa mulla on jäljellä. Joo, Aivan, joo. kyllä. Tai jos esimerkiksi olet kaupassa ja se Joo. ostoskuitti jäi sinne ja sitten sä haluat tarkistaa, että kuinka paljon raha meni kaupassa, sä voit myös tarkistaa verkkopankista. Joo, totta kai. Kyllä. Ja lasku. Maksatko laskuja ihan päivittäin, joka päivä? Onneksi. Mulla ei ole Joo. paljon kulutusta, sanoin kuitenkin, joo. Ja Joo. sitten... Mm. Kyllä. Tuota, sähkö, no esimerkiksi asun vuokralla omakotitalossa Joo. ja sähkölasku täällä. Se on kamalan iso Oho. talvella. Noin 500 tau. Au. 500, Paljon. joo. Kuukausi, kokonaan vuoteessa vai? Kuussa. Kuukausi, ihan Kuussa. totta. Nyt se Kyllä. ei enää ole niin kallista, eikö niin? Nykyään ei ole, nyt ei ole enää. No tällä hetkellä on vähän lämpimämpää, mutta en tiedä, mutta viimeinen lasku oli 450. Ihan totta, Joo, wow. se on minusta se on tosi iso raha. Niin. Joo, kyllä. Miten voitte käyttää niin paljon sähköä? No, Tai asun täällä Lapissa. Täällä on kylmä. sinä asut Lapissa. Lapissa, joo. Joo. Missä? Kemissä. Kemi. Wow, okei. Se on Lappi. Se kuuluu Lappiin. Ja Joo. täällä on tällä hetkellä ehkä plus 2 astetta lämmin. Oh, plus, joo. Onko muuta teillä pitää olla iso tullus? Muuten, onko se vaikea maksaa vai sähkölasku? Älä kysy edes, ei ole mitään tuloja isoja. No miten, vai sähkö niin kallis? Miten vielä ruoka ja vuokra ja Kyllä. lapsihoitoa ja kaikki? Miten se Joo. Mä voin sanoa, että maksaa? just pärjään. Just Okei. ja just, joo, se on vaikea. Asutko sinä millaisessa talossa? Minä asun taiteilijatalossa. Ahaa. Taiteilijatalossa ihan Kalasatamassa täällä. Taiteilijatalossa. Siellä se asunto on meille Joo. etullinen. Joo. Asutko yksin vai kenen Yksin. kanssa? Yksin. Yksin. Joo. Pitääkö maksaa sitten vai ei tarvi? Tietysti maksaa, mutta minä saan myös tämän asumistukia. Joo. Okei. Yes. Joo. Kyllä. Onneksi Suomessa autetaan Aivan meitä. ihan, joo. Kyllä. Muuten olisi pitänyt naimisissa jonkun miehen kanssa. Joo. Joo, sanki olisi Kiinassa kyllä. Kyllä, okei. Semmoista. Joo. Laina. Kun me puhutaan pankista, no ehkä sun kotimaassa tai täällä Suomessa, oot sä koskaan ottanut En ole lainaa? laina, en. Ei. Kyllä, kun minä olen naimisissa, silloin meillä on yhteinen asunto, silloin olin lainaa. Nykyään minä olen asunut vuokra-asunnossa. Oliko se asuntolaina? Asunto. Joo, Vai? Joo. asuntolaina, silloin joo. Oliko Suomessa, anteeksi, vai Suomessa. Suomessa? Okei. Joo, Okay. Onko olin lainaa. maksettu sitten, niin kuin maksettu pois, vai? Kun minä erosin sitten vielä, Okei. mutta kuitenkin se myyty pois, joo, Okay. Nyt myyty, on maksettu pois. joo, Joo, sitä. joo. Kyllä. Mitä mieltä olet lainasta, niin kuin kokonaisuudessaan? Mitä ajattelet? Vaikka asuntolaina. Joo, minusta se on tosi hienoa, kun verrattuna kiinalaisiin Okay. lainaamisiin kulttuuriin. Kiinassa ei lainata, ei ole se tapa lainata rahaa pankista, vain sukulaisilta. Ja Okay.
ympäristö on ystäviä. Ja sitten, joo, sitten juuri sille perusteella, niin oliko sinä hyvä ystävä vai ei, oliko sinä läheinen vai ei. Juuri se Joo. paljon rahaa sinä annat mulle. Joo, Okei. sitten. Eli pankista, siellä Kiinassa pankista ei koskaan saa lainaa. Saa Ymmärrän. lainaa, mutta ihmiset, semmoinen ihmisen verkko on niin tärkeä, että perhe yleensä ei mene pankkiin lainamaan rahaa, vain sukulaisia. Se on semmoinen tapa. Nykyään nuoret kyllä nyt haki pankista rahaa kyllä nykyään enemmän, mutta meillä tämmöinen kulttuurissa on semmoinen perinne, joo, että lainataan rahaa pankista, sukulaisilta tai ystäviltä. Koska he ajattelevat, minä asun ulkomaalla ja se mulla olisi rahaa. Ja sitten he Kyllä. halusivat lainaa rahaa muuta, mutta minä en antanut mulle se, mulla ei ole rahaa. Ja sitten minä menetin heitä, tämmöinen, joo, heitä. Ja siis, ja Suomessa sinusta, toimiiko se tämä systeemi Joo. hyvin? Se on hienoa. Kaikki tietävät, että se pitää lainata rahaa pankista, eikä vähemmän mieltä tai Joo. sukulaisilta, eikä ystäviltä. Joo, täällä ei ole tapana, että Joo, ei ole ystäviltä tapana. Joo. tai sukulaisilta. Kyllä. Okei, asuntolaina. Onko sinusta vain hyviä puolia asuntolainassa vai olisiko huonoja puolia? Niin, mitä se on yksi tarina, jossa kerrotaan, että kun se kaksi ihmistä, kaksi vanhusta, yksi sanoi, että olen minä juuri maksanut tämän lainan, minä juuri nyt hän meni taivaaseen, hän oli maksanut koko elämänsä tämän lainan. Mutta kuitenkin hän maksaa sitä. Toinen on jo nautinut sitä asunnosta, koska hän lainalla rahalla hän on ostanut. Oh, toinen vanhus, hän vastaa, kun hän vähän hän säästää rahaa, ja sitten hän saa ostaa se asunnon. Mutta Joo. toinen vanhus on ostanut kauan sitten, 23 vuotta sitten, hän asunut se asunnossa, koska lainaamalla rahalla. Joo. Eli Joo. esimerkiksi yksi huono puoli, miinus on, olisi tämmöinen, että joutuu, pankin asiakas siis joutuu maksamaan Joo, lainan enemmän niin kuin korkoa. Mutta jo. minusta kannattaa lainata, koska voi nautia ensin. Se vaikka se pitää maksaa se korkoa. Muuten sinne pitää säästää rahaa. Kiinassa, okei, okay, vähemmän säästää Joo, rahaa joo, elämänsä. Sitten antaa pois lapsille ostamaan asunnon. Mutta niin sitten kuin, tässä voi ensin ostaa, ensin asua siellä asunnossa. Sitten vastaan. Mitä Maksaa me korkoa. kirjoitetaan sun kanssa, että onko se niin kuin pitkä takaisinmaksu vai mitä kirjoitetaan, koska se ei ole tosi hyvä tuo. Minusta. Jos pari vuotta vai, mutta Joo. 20 vuotta. Niin, Mitä? sinä Joo. asunut hienossa asunnossa, vaan 20 vuotta tietää, mitä tapahtui silloin. No joo, no joo. Joo, tai vähän se elää se köy, tai semmoinen huonossa asunnossa, ei uskalla ostaa, kun se ei uskalla lainata. Joo. Joo, hyvänsä ja pahansa, eikö niin? Kyllä, kyllä. Joo. Samaa mieltä, että okei. Okay. Tämmöinen miinus, huono puoli, pitkä takaisin Makso, joo. aika. Joo, koska aika on pitkä. Joo, pitkä. Taakaa. Sorry. Joo. Taakaa ja huolta ja murheita sitten lainaa. Joo. Okei, eli joskus 20-25, en ole Joo. varma, en tiedä. Mulla ei ole asuntolaina. Joo. Okei. Mulle ei Kymmenen. anneta, ei anneta. Yksinhuoltaja, pieni palkka, joo, ei saa laina, kyllä. Ei saa omaa asuntoa, Joo, sitten kyllä. sinä vapaa ilman taakaa. Tämä on se hyvä puoli, joo. Joo, mutta jos vaikka olet saanut asuntolainan Joo. sitten, voit mukavasti Joo, asua hyvä. omistusasunnossa ja Joo. nauttia. Joo. Joo.
myös Voidaan. turva. Kyllä, kyllä. Joo. Voidaan mukavasti Asua, niin. asua. Omistus, kun sinun. No Joo, ei omistus. odota, se ei ole vielä. Vai on? No ei, se On. on pankin. Joo. Se on pankin. Joo. Joo. Aivan niin, omistus asunnossa, mutta se on omistus, No eikä. se on siltikin kyllä Joo. omistus asunnossa. Joo. Ja nauttia. Mukavasta olosta. Kyllä. Oma Tai elämästä. Asia. sä sanoit, että Joo. turva. Okei, turvasta, turvallisuudesta. Joo, tai kato, sinulla on turvallinen olo, eli sä nautit siitä turvallisesta Joo. olostasi, right? Joo, Joo, onko joo. oikein? Kyllä. Nauttia siitä. Turvallisista, turvallisista ympäristöstä, turvallisesta asumisolosta. Asumisolo. Eikä, onko se sinun oma, niin kuin sä oot keksinyt tämän sanan? En tiedä, joo, se voi olla. Odota, mä en kuulu. Asumistuki, tiedän. Joo. Asumis, ei ole semmoista. Ei Okei, se on muu keksimä, ole. Asumisolo. En ole kuullut kyllä, mutta tämmöinen, se löytyy Suomi. Sanakirja. Hetkanen. Ootapa, kun Se mä asumisolut opin sinulta. on sivistyssanassa on se asumisolut, asumistaso. Oh, tarkoitatko, ai, ei ole, tarkoitatko asumistasoa? Okei. Oli se sana, asumisolut. Kyllä. Mutta mä ymmärsin. Kuitenkin mä ymmärsin, mitä sä tarkoitat, Joo, että joo. joo, mistä sä puhut. Se on tärkein Joo, tai juttu. voi sanoa asumisen olusta. Siten se oikein pitäisi kaksi Joo, sanaa. Joo. joo, joo, joo. No laitetaan, mikä mulla on tässä siitä. Sori. Nautti siitä turvallisesta omasta, se on sinun oma, Joo. siitä omasta turvallisesta Joo. Olu. olusta. Joo. Joo. Mukavasti asua jo ja nauttia siitä omasta turvallisesta olosta. Joo. Asumisolo. Kysytään vielä Marjalta, kun mä en ole, minusta tuntuu, että voi olla jossain, ehkä jossain tilanteessa, mutta missä tilanteessa sitten se asumisolo? Niin. Katsotaan, katsotaan. Kyllä Kyllä, Marja. kone. Marja varmasti osaa selittää meille. Kun hänellä on Joo. aikaa nyt. Kyllä. Joo, Mies. kysytään. Ei nyt, mutta vähän myöhemmin. Kyllä me kysytään. Minä kysyn tämän älykoneelta. Joo. Autolaina. Onko Joo. sulla ajokortti? On. On, joo. Ei ajokortti, autolaina. Onko se sitten, onko sulla autolaina vai? Auto, minä en ole ajanut autoa, enkä ollut autoa. Onko se 10 vuotta jo? 5 vuotta. 5 vuotta, 5 vuotta. Onko Viisi sulla vuotta sitten. ajokortti? Minulla on jo ihan alusta alkaa. 2 vuotta sitten minulla on jo. On jo. Saanko kysyä, että Ollut. miksi et aja autoa? Koska asun Helsingissä, kun minä muutin Helsinkiin ja ihan keskustassa, minä ei tarvitse, eikä minulla on tämmöinen vakituistyötä, minä en tarvitse autoa. Joo, ymmärrän hyvin. Mistä sä muutit sinne? Turusta Helsinkiin. Ja Turussa, oliko sulla auto Mulla käytössä? oli auto, joo. Okei. Ja siellä pääkaupunkiseudulla ei autoa ei tarvita. Joo, ei Joo. tarvitse. Mitä sä käytät sitten? Silloin
Me Turussa silloin vähän asuimme kaukana. Onko se, joo, kuitenkin sitten silloin meni töihin. Silloin meni töihin. Autolla. Autolla, joo. On nyt Helsingissä. Käytätkö sä julkista liikennettä vai Joo, julkista liikettä. Nyt internetä? minä asun ihan Kalasatamassa, ihan metro, ihan vieressä. Okei, eli metrolla kuljet. Joo, Joo, metrolla tai joo, bussilla tai joo. autolla. Bussilla tai tämän junalla. Lahi, se oli vissiin Vierellä. lahijuna, Joo, lahijunalla. Joo, joo. joo, joo, kyllä. Okei, eli autolaina, luultavasti se ei ole ihan tuttu sinulle, vai se autolla? Joo. Tarkoitatko lainata autoa? Joo. Hei, pankista rahaa, otat Okei. lainan. Joo, Joo. kyllä se on tuttu. Joo, On joo. tuttu. Ja niin kauan sitten vaan, joo. Joo, joo. Okei, onko se maksettu pois? On maksa kauan sitten. Kun minä erosin, ikään minä sain se jo omasta tämä erosta tai tämä me asunto me saa myy jo niin Joo, sitten joo. auto joo Joo, mulla on auto. Se ei joo ole mun, mulla on autolaina. Ja vielä 2 vuotta. oh. 2 vuotta mun pitää maksaa. Ja maksan joka kuukausi Oh, sata what euroa. Jo, sexist. ei ole kallis edes se auto. Oh, Ei, joo. Joo. vanha auto, mutta se maksoi jotain 5 ehkä 1000. Mutta Okei. kato, sinä otat vaikka Joo. 5 000 Joo. pankista ja sitten maksat takaisin 9. Oh. Joo. Aivan. Onko se hyvä sinusta? Onko se tämä, Uudestaan. että sinä otat 5 000 ja maksat takaisin sitten 9 000? Wow. En olisi tehnyt. Joo. Pako keitä oltua, eikö niin? Sitten pako On vai? pakka, on Joo. pakka, Jos ei kyllä. voi liikkua minne. Yksi lapsi on siellä koulussa, toinen tuolla koulussa ja sitten kolmas eri koulussa. Kaikki Aivan. jo eri paikoissa ja on pakko. En minä pärjää Ai. ilman. Kyllä. Joo. Ja sitten se Autolaina. vakuutus on kallista, eikö niin? On. Joo. Se vakuutus oli Ole. 800 Oho. Joo. vuodessa. Okei. Niin, ja sitten se Joo. on pakollinen. Ja sitten vielä huolto, autohuolto. Joo, pieni hetki. Se oli 800 autovakuutus, eli Liikennevakuutus. liikennevakuutus. Tämä on pakollinen. Plus kasko. Se Oh. kasko. Joo. Miksi? Miksi Kasko. kasko? Koska rahoitus, koska pankki. Eli Joo. Joo. minulle on pakollinen. Okei. Okay. Joo, joo. Miksi? Koska auto ei ole minun vielä. Joo. Okei, Eli joo. ja tämä liikennevakuutus plus kasko, joo, 800. Oho, sorry. 800 euroa. Vuodessa, ei kuukaudessa, Joo. vuodessa. Joo. Oh, Onko joo. se halpa? Ei. Ei ole. Ei. Ei, ei, ei. Kyllä, ja sitten bensa. Mitä siellä muuten Helsingissä, mitä se maksaa litra bensa? Onko sulla mitään tietoa? Onko se 3 euroa nykyään? No melkein 3 euroa. Välillä aina tämmöinen lehellä 3 euroa. Täällä noin 2. Oo, kaksi. Kaksi. Okei. Minä näen, Joo. onko se kaksi viime Joo. kerta. 2,9. Litra. Joo, litraa. Okei. Oo, 2 euroa vai 3 euroa. En muista. Eli se maksaa saman verran. Noin. Joo. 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 Kyllä, mutta pankki. Joo. Joo. Onko sulla säästötili? Ymmärrätkö sä, mitä se Joo, tarkoittaa? säästötili kyllä. Joo. Onko sulla? Oh. On. Oh.
Onko se tili, on siitä se tili säästö? En minä tiedä. Kato, käy. Minä Kato, käyttötili, eli Joo. sä käytät Joo, koko joo. ajan. Säästötili, rahat on sillä tilillä ja sä säästät. Sä et käytä. Esimerkiksi, no se riippuu sinusta, jos vaikka puoli vuoteen et käytä tai vuoteen. Joo. Se riippuu Joo. sinusta, sinä päätät. Joo, Nyt mulla minä säästän. pitää tarkistaa, onko se nimeltään säästötili. Mutta Okei. nimi on erilainen. Muistaakseni mulla ei ole mitään ihan nimellä se säästä. Mulla ei ole säästötili. Kasvotuoto. Kasvotuoto. Ei ole säästötili, okei. Eli sulla on vissiin käyttötili. No, Pitääkö minä vaihtaa normi. käytötili säästötiliksi? Okei. Eli sulla ei ole erikseen Ei. säästö. Joo. Ei mullakaan. Ei ole. Joo. Okei. Kyllä. Se on hyvä juttu, jos sinulla on siihen varaa. Joo, Joo, että no vaikka 50 kuussa joo. säästötilille. Joo, Joo. mutta jos ei ole varaa, sitten ei ole. Aivan. Mun Okei. piti siitä, joo. Ei ole mieltä. Okay. Joo. Esimerkiksi kuvitella, sinulla on säästötili ja sä säästät rahaa, säästät pari vuotta, niin mitä varten? Niin, mitä vartin? Joo, kuvitella. Mitä Lapsille. varten? Vanhuuden vuoksi tai tämä, jos on sairas tai jotakin tulee. Okei. Hätätilan vuoksi, eikö niin? Joo. Eli Tämä. sitä varten, että Joo. jos tulee hätä, Aivan. sulla on rahaa. Joo. Okei. Mitä sä pelkäät? Pelkäätkö mitä tässä elämässä? Mitä Niin, pelkäät? pelkää sairasta ehkä. Okei. Joo. Kuolema ei ole enää pelkää, mutta Joo. se lupu ei ole mitään enää. Ei tarvitse säästää rahaa, mutta jos on sairas, on kauhea. Joo, ymmärrän kyllä, koska Ei ole rahaa siitä. kun ihminen on vakavasti, eli tosi Oh. tosi paljon, joo, vakavasti sairas, hän riippuu monesta asiasta ja muista ihmisistä, eli hän ei ole enää itsenäinen, joo, sairas ihminen. Joo. Kyllä, lääkkeistä riippuu, onko oikein? Joo, että pitää lääkkeitä syödä ja sitten kuka tietää, että no se riippuu sairaudesta totta kai, mutta joo, pelkään sitä myös. Joo. Joo, kyllä, koska ei se raha auta. Joo, koska en tiedä, se on tämmöinen monimutkainen asia. Kyllä. Joo. Okei. Pankki. Joo. Me puhuttiin vähän siitä lainasta. Rahan vaihto. Matkustatko sä paljon? Tää. En koronakylä, onko joka vuosi ehkä menee Kiinaan. Okei. Mutta joo, onko joka vuosi, joka vuonna, onko se jonne pitää mennä? Muuten tulisi hulluksi. Joo. Milloin viimeksi sä olit siellä? Kiinassa. Viime vuonna Kiinassa, joo, kyllä. Ja Viime sitten, vuonna, okei. mitä se Malakossa, se Espanja, onko Espanja, Malaga. Joo. Olen Malakossa, joo. ehkä 6 tai 7 vuotta sitten siellä Joo, joo. kerran. Vaihdatko rahaa, kun matkustat? Kyllä Kiina, jos kuin minä menin Kiinaan, minun pitää vaihtaa rahaa. Missä? Miten se toimii Kiinassa? Pitääkö vaihtaa? Joo, kauan sinne. Viime vuonna, viime kerta, kun minä ei tarvitsisi, koska voi maksaa tämä ihan verkkopankilla. Mutta aikaisemmin, kun kävi Kiinassa, minun pitää ihan keteisellä tai tämä setelellä. Minä menen ihan
kiinalaisiin tämä pankkiin. Ja siellä pankin ulkopuolella on semmoinen, Aha. joo, semmoinen ihminen. Siellä oli ihmisiä, jotka myy tai osti tämä Okei. kete, Ei tämä. täällä Suomessa ei ole tämmöisiä, Ei ei ole, ole, joo. ei. Tuot, kato, Joo. entä kaupassa, Kiinassa, joo, millä sä maksat sitten, käteisellä vai sun Nykyään, pankkikortti? niin helppo, niin Kiinasta on tullut tosi moderni paikka nykyään. Ihan Okei. vain tämmöinen verkkopankissa sovelluksella. Niin helppo, niin helppoa. Ei tarvitse siis vaihtaa. Ei tarvitse. Ei tarvitse. Ei. No niin. Ja se Ihan helpottaa. pankin Se niin helppo helpottaa. maksaa, joo. Joo. Ja Kyllä. myös tämmöinen, ihan näitä, myös tämmöinen kasvistunnuksella, niin siinä vain näitä sulle se tämä Okei. kasva se kameralla se maksettu. Kasvot? Vai mikä? Joo, kasvo, joo. Okei. Kasvotunnuksella, niin Kiinassa Joo. on tosi hienosti kehittynyt. Mulla ei ole yhtä mitään tietoa tästä. Joo, se on tosi uskomatonta, tosi vau, ihan semmoinen moderni elämä. Ja Okei. myös semmoinen asunto, sinne ei tarvitse avata avaimella. Okei. Ne vain menee kasvolla, se näyttää vain kasvoa kameralla. Kamera, se ovi Okei. aukeaa sinulle. Ei ole täällä Suomessa ja me vielä puhutaan, vaihdatko rahaa? Niin, aivan. Kyllä. Monta vuotta siinä, kun minä kävin Suomen, Kiina, suurlehtiössä, kun minä yritin saada tämä visumi tytölleni. Ja sitten minä en voinut maksaa vaikka ketelle tai mitä. Minun pitää lähteä rahaa tämän kirjakuoressa. Se on tosi uskomaton, monta vuotta sitten. Mutta nyt ihan muuttuu, joo. Milloin se oli? Anteeksi. Onko se ennen koronaa, onko se jo 5 vuotta sitten? 5 vuotta sitten. Aa, ennen korona. Joo, Joo. joo, joo, joo. Nyt Mutta ihan on muuttunut. nyt Joo. se on helppo asia. Joo. Joo, ei tarvitse mitään vaihtaa. Joo. Joo. Vielä yksi juttu. Tämä lapsen. No, sulla on aikuiset lapset. Joo. Oliko sulla kaksi tyttöä? Joo, kaksi tytärtä, Joo, joo. on. Kyllä. No, lapsen rahat. Mikä olisi se sitten sopiva aika saada viikko rahaa tai kuukausi rahaa? Joo, Sinusta. meillä perheessämme ei ollut sellaista tapaa Okei. antaa lapselle rahaa Joo. viikolla. Me ei ollut koskaan se, Okei. joo. Tai me olemmeko erilaiset. Kotimaassasi ei anneta Ei, lapsille. joo. Mutta Okei. lapsi saa mitä hän haluaa, mutta kuitenkin Joo. ei anna ihan viikoksi tai jotakin viikkoa. Ihan semmoinen näkö. Okei. Kuvitella. Nyt Suomessa asut. Joo. Ja Joo. koska täällä annetaan lapsille viikkoraha, kuukausiraha, mitä sä ajattelet, että mikä on sitten sopiva aika? Eli minkä ikäinen lapsi saisi viikkorahaa? Okei. Kuinka, joo. Kuinka uusen pitäisi olla? Ei minä tiedä. Kuinka vanha, joo, lapsi olisi? No mun mielestä ehkä, ootapa, no ei alle kouluikäinen, ei. Ei, Joo. minusta ei, mutta koululainen. Mitä ajattelet? 8 vuotta? Ei. Vähän rahaa, ei tarvitse paljon. Aivan, joo. Miten se lapset tekevät se raha? Töitä. Ah, okei. Kato. Lapset tekee vähän kotitöitä, ei mitään vaikeaa, raskasta, Okei. ei. Joo, Joo. joo. Esimerkiksi lapsi voi täyttää tiskikoneen Joo. tai tyhjentää sen. Joo. Joo. Ja sitten saa vaikka 2 euroa. Ja Joo, mutta en tiedä. Ja. meitä kulttuurissamme se kuuluu lapsille, läksä joku Okei. auta vähän Okay. kevyessä työtä, se Okei. kuuluu lapsi tehtävälle. Mutta Okay. jos Tätä ei tarvitse annetaan, maksaa. Joo. joo, ja sitten se annetaan raha lapsille, sen lapsi Kyllä. vaati sitä.
tekee yhtään pientä jotakin tekoa, saa Olet oikeassa. rahaa. Olet Joo. oikeassa, Se on koska hyvä juttu. Joo. nyt, kun minä tarvitsen apua, Aivan, juuri. minä pyydän mun lapselta, että voisitko auttaa minua, Niin, äitiä. joo. Lapsi sanoo, okei, mutta tarvitsen rahaa. Joo, Joo, eli minä autan sinua, jos sinä maksat minulle. Aivan, se on jo tottu siihen, niin Kyllä. se Eli, hyvä ja pahansa. joo, en tiedä. Toisaalta on hyvä, että lapsi tekee vähän töitä ja saa palkan siitä, mutta toisaalta lapsi sitten ei osaa auttaa ilmaiseksi. Aivan, Eli juuri. ei tarvitse aina sitä rahaa. Joo. Kyllä. Hyvä Joo. ja pahassa. No, tämä kysymys vielä, että miten parhaiten sitten opettaa lasta käyttämään rahaa sinusta? Joo, Tuo kysymys kaksi. minusta mulla on, vaikka minä itse ei tarkasti tarkista rahaa, mitä minä itse vähän semmoinen, elä itse myös niin vaatimattomasti, mutta molemmat tyttäreni ovat tosi säästäväisiä ja arvostaa rahaa semmoisella. Kuitenkin se, he ei käytä rahaa turhuuteen tai turhaa, ihan se pitää ihan semmoinen asia, mitä hän haluaa, Joo. eikä vain jo tuhlavuksi. Molemmat Kyllä. osaavat tosi hyvin jo käyttää rahaa. Kuka opetti? Niin se Kuka? juuri minä en oppitanut. Minusta se riippuu heidän luonteesta. Molemmat semmoinen ikä, minä itse käytän rahaa huonosti, en osaa tarkistaa, mutta he osaavat. Auttaako koulu Joo, siinä? voisi olla koulussa kyllä, joo. Joo. Kouluikä ovat, minä en ole opettanut mitään, mutta he ovat juuri siinä kiitollisia siitä, että minä olen niin Joo. vapaasti koulussa. Oliko sun tytöt siis täällä Suomessa Suomessa, koulussa? joo. No niin, koulu, kyllä, Joo. koulussa osataan opettaa. Kyllä. Joo. Myös tätä, mitä käyttää rahaa. Jep. Joo, okei. Minä Eli ihmettelen, mitä he opivat. koska esimerkiksi mä ehkä en osaa edes opettaa omia lapsia käyttämään rahaa. Niin. Lapset vaatii, että äiti ostaa tämä ja se ja tämä ja se, ja pitäisi olla merkki, vaate, Joo. joo, ja pitäisi olla hyvä ruoka ja kyllä. Niin, Ja, 18-vuotiaan jälkeen heitä pitää jo itse jo hoitaa. kyllä. Voi ostaa mitä itse haluan. Joo, joo. Omalla rahalla, joo, Nyt kyllä. mun vanhin tyttö, 19-vuotias, ymmärtää, että ahaa, nyt hän ymmärtää, että ahaa, raha ei voi tuhlata. Aivan, joo. Joo, äidin raha, joo. Joo, kyllä, Joo, joo. mutta nyt oma raha ei, joo. Koska kun on opiskelija, ei ole paljon Joo. rahaa. Joo, opintolaina. Oletko kuullut koskaan? Opintolaina. Kyllä molemmat tyttöreni Joo, joo. saa opintolainaa. Joo, kumpikin on saanut. Kumpikin saanut, joo. Kumpikin saanut, saa. Onko se kumpikin saanut vai saa? Kumpikin on saanut On jo saanut, on saanut. opintolaina. Joo, opintolaina. Ja he käyttää sitä rahaa investointiin. Okei. He vielä välillä, jos tappio välillä on voitto, mutta enemmän voittoa kuin tappiolle. Mihin, jos mä saan kysyä, Osa että... joku rahastoa, jotakin, tämä minne investoi rahastoon. Sitten saa vielä jotakin. Kuitenkin sitten se he Mutta osaa, joo. tämä asia ei kuulu meille. Joo, business osaa myös keitä sitä Business, rahaa hyväksi, joo. joo. Kyllä.
Sulla on vissiin tosi fiksuja Joo, ja kyllä. viisaita tyttöjä. Kyllä, kyllä. Se Osa on liittyy kyllä. jotenkin nuoruuteen, joku ohjelma Suomessa, joku ohjelma nuorille, ja sinne he osallistuvat. He säästävät rahaa siellä. Nyt he saa jo ostaa omaa asuntonsa. Siinä siellä voi lainaa jo rahaa. Tästä siellä se ohje. Se. Minun on pakko ottaa yhteyttä sinun sitten Joo, kun kysyt tämän tytöltä, tunnin kyllä. jälkeen, jos opetat meille, että miten tämä toimii. Ja, Joo. kyllä. Olisi kiva, jos mun tyttö, koska hän Joo, joo. tuhlaa, mutta ei ole hyvä. Ei. Niin. Ripset, tekoripset ja ymmärrätkö, Joo, mihin joo, raha joo. menee? Joo, ei mulla on. Se Mun. meni paljon rahaa. Kyllä, joo. Mutta minulla ei ole tekoripsiä, mulla on ne omat, mutta tyttö Joo, haluaa, joo. joo, tekoripset ja en tiedä mitä muuta, ja jotain lävistykset, tiedätkö, lävistyt, joo. Joo. Joo, tänne ja sitten Joo. tänne ja en tiedä missä, ei Hän on mulla ei ole. vapaa, niin vapaa. Hänellä on vapaa ajatus, niin vapaa vaan. Kyllä, hän on nuori. Joo, joo. Nuori. Ja haluaa kokeilla, Mm. erilaisia uusia asioita. Kyllä se on ymmärrettävä. On. Joo. Nyt on nuori, sitten katsotaan, miten se menee. Joo. Joo. Se meitä, eikä joo, meillä perheessä taas he eivät vaatinut, mutta se toinen nuoren tytön, niin hänellä on kolme tämä kolmas tämä reikä Okei. korvissa. Joo, Se, eli samassa korvassa kolme reikää. joo, kolme Joo, reikää, joo, mutta joo. kuitenkin hän laitoi vain yhteen reikään. Mielestä, mun mielestä se on ihan normijuttu, että okei, miksi? Hän vaatii Miksi ei? enemmän. Onneksi hän ei Joo, vaati enemmän. Jos hän vielä jotain muuhun, sinne mun minkälainen persona hänestä tuli joo. vähän ihmettelemään, mutta nyt hän ei halunnut enempää siihen sun. Kyllä, kyllä. Ja sitten tatuointi. Se Joo. nyt, kun on nuori, hän haluaa ja tekee, ja joo. Mutta sitten vaikka keski-ikäisenä, jos oli liikaa, joo. Niin, Ja sinä haluat sitten, poistaa. Niin, siten minä tekisin. joo. Ja sitten se tulee semmoinen fiilis, että miksi mä olin niin tyhmä nuorena? Niin. Joo, Eikö se joo. yksi dokumentti, se kertoo, että se nainen, joka haluaa tulla mieheksi, joo, hänelle tehtiin tämä operaatio. Sitten, mutta kyllä hän myöhemmin taas haluaisi lapsi. Mutta hänelle jo tehnyt tämä leikka. Joo, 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 joo. Minusta vaan se on se surullista, eikö niin? Kyllä, joo. On 100 kertaa ennen sitä päätöstä, joo. Mutta 100 kertaa pitää miettiä, ehkä joo. tiedä. Taas nuori, taas ei osaa ajatella sillä No tavalla. joo, no joo, no Jos joo. vähän oppii vielä kieltä, sitten hän haluaisi enemmän. Kyllä, Joo. kyllä. Mutta tuota, omien virheiden kautta Joo. ja oppi, kyllä oppi, Joo. oppi. Kyllä. Ja valitettavasti joskus on liian myöhään. Että Joo. oppii, mutta ei voi mitään enää, niin kuin ei voi muuttaa asioita. Kyllä. Vähän Tämä nyt. on. Eikö? Joo. Kiitos, Kiitos paljon. Me kiitos itsellesi. vähän me puhuttiin pankista. Joo. Kyllä. Vähän lainasta ja lapsen rahasta ja Joo. tilistä ja sun tuota, verkkopankista vähän. Mutta toivottavasti nähdään vielä mun kanssa. Siis mä haluaisin nähdä jo Joo, mitä, toukokuussa. onko se joka tänään on tiistaina. Onko joka tiistaina sulla? Ei. Kato, tämän jälkeen normaalisti teillä on vissiin Marjan kanssa. Okei, Joo, olisi pitänyt joo. aikaisemmin osallistua. Joo. Mutta joskus,
Joskus, ehkä minä, mutta mä en ole varma vielä. Mä vain toivon, koska Joo, mä joo. tykkään tosi paljon sun kanssa jutella. Ja Niin, se minäkin. ilman YouTubea, ilman näitä me voimme jutella joskus. Okei, kiva, niin kiva. Kyllä, Minun pitää joo. puhua enemmän, jee. Se on tosi, ei, sä puhut joskus paremmin kuin minä. Että me voimme, niin kuin mä opin sinulta Yes, uusia, yes. Joo, uusia sanoja. Joo, ihan sä opit muuta. minulta ja se on tosi hyvä tämä yhdistelmä. Joo, kiva, kiitos. Kyllä, Olisi kiitos. pitänyt joo, osallistua aikaisemmin kanssasi, mutta minä Joo. unohdin edellä. No Ei, tänään, ei. joo, kiva, kun jo tänään ehtiin jo. Mutta nähdään. Kiitos paljon sinulle, että sä tulit. Vain Joo, yksi, kiitos, kiitos. ainoa. Kiva. Joo, kyllä. Ja nähdään sitten. Mä toivon, että mä nähdään toukokuussa, eli ensi. Eikö oo? Kyllä, huomenna jo toukokuun alkaa. Toukokuun alkaa. Yes. Nähdään ensi kuussa. Yes, Ja kiitos, nähdään. hauska vappua. Ja samoin, Joo, kiitos. kyllä. Kiitos paljon. Kiitos. Hei hei. Moi. Moi. Moikka. Moi. Moi.